Mennäpäs tuo suihin Otto myö kahtomaan tuohon. Mihin? Mitä? Snellmanin puistossa olisi tuossa suihin Otto menossa siinä suihkulähteen kohdalla. No elää. Miten joku kehtoo ilmoittaa? Kaattelis perkele ja vetelis niin, kätteen saatana. Ja puiju 7.20 kohteessa. Terve! Soppiko, jos tulette käymään tässä vähän? Ihmiset soittelee, että työ otatte toisilta no poskeen tässä. Ei kai semmo. Ei oikeesti. Tuli mu että ota. Ei kannata. Ei kannata. Ei oikeesti. Tää hyvähän se tekee, mutta niin joku parempi paikka. Ei. Pussailtu on kyllä. Pussailtu. On. Onko pussailtu pippelinkin? Ei oo pippelin. No ihan hyvä. Ei ihan niin. No niin. Kirkkovirsi. No ei kirkkovirsi. Ei muuta kuin rauhallista illan jatkoa. Kiitoksia. Hyvä. Näkemiin. Veikka, mitä sä oot vähän latistaa tunnelmaa kyllä. Niin, en tiedä. En tiedä, mutta eihän tässä ketään muita ole. Eihän noillahan oli hyvä meininki, ei niin. Mitään. Se on pusselu pippeli. Silleen, katsä pitää kysyä. No eikö se ollut nätisti kysytty? Oh. Sillä tuo halventamatta kenenkään. Ihmisyyttä. No niin. Suoritit tämmöstä mä, että annettu suullinen huomautus.